വാന്താഷ് കഴിക്കുമ്പോഴേക്ക് ഏതായിരത്തോളം ഒരു ഇടാൻ പറയണം തന്നെ വീഡിയോ ഇടയാണ് ചേർന്ന രസിത്തരാണ് പക്ഷേ ഞാൻ Down Sparks, Popping Candy, eli suomeksi Riks Raks Box Karkea, eli karkea, mitä laitat suuhun ja sitten boksuu sun suussa. Nämä on tosi hyviä, näitä mä ostin normaalista. Sitten tärkeisen tuote, heijastin liini, koska mulla ei ole heijastimia. Ja no, täällä on paljon asioita, mitä mä olen vielä esitellyt. Kuten esimerkiksi tämä Petsi. Mulla on monta Petsiä. Petsi. Tämä on mun lämpäri. Yksi niistä. Petsi. Tämä on ihana. Petsi. Mulla on sata Petsiä. Sitten tämä on mun mielestä Tika. Petsi. Lakrisalia. Sitten mä sain tämmösen. Ja sitten mä sain myös semmosen karkkipääkallon. Mä löytän, jos mä löytän sen, koska mä olen vähän juttu päällä. Se jää mut olkkariin, joten minä voin näyttää sen teille. Mene ulohuoran sen. Mennään etsimään meidän asiamme. Noin, se löytyi. Tässä on viimeinen asia. Tämä on tämmöinen karkkipääkallo, mutta sillä on karkkia. Ai niin, mulla on sitten vielä yksi asia, joka on ledit. Jee!